Mitä maksaa osallistuminen Ironmanin täysmatkalle? Täysmatkahinta oli avioero. Se on Musta-Pekka Ruusko tässä, morjesta. 3. helmikuuta 2018 mulla alkoi matka kohti täyttä Ironman-kisaa. Mulla on nyt 9 kuukautta reenausta takana, niin tässä jaksossa katsotaan vähän viime kesää. Taisin vetää pikkasen liikaa ja kirsikkana kakun päällä ihan loistavana juttuna, niin mä pääsin haastattelemaan Ferrix Hovia Turku Challengen etkoilla. Sisuri mahtuisi, mutta mulla on tuubi. Erittäin kiitollinen, että Ferrix antoi aikaansa. Mennään eteenpäin. Mun ensimmäinen kisa oli sprinttimatka, Helltreen järjestämä rykäsy 26.5. Ja se meni aikaan 1 tunti 22 minuuttia. Sitten tämän jälkeen oli Tuusulanjärven perusmatka 10.6. Ja se taittui aikaan 2 tuntia 45 minuuttia. Sitten mulla syntyi baby tossa juhannuksen tienoilla, niin siinä oli aikamoista taiteilua, että et pysty löytämään treenausaikaa unen ja muun keskellä. Et tosi kiitollinen mun vaimollini, että löydettiin konsensus, että pääsin kuitenkin siinä kesälläkin treenaamaan. Ja sit mun päämatka tänä vuonna oli sit toi Turku Challenge 13.8. Alun perin mulla oli ideana, että tekisin sen vasta joskus alkuvuodesta 2019, eli sinne toukokuun tienoilla, mutta noi ekat kisat antoi silleen rohkaisua, että mä rekisteröidyin sitten tohon puolimatkalle. Ja tosiaan se mun eka puolimatka meni aikaan 5 tuntia 28 minuuttia. Ja sitten kauden viimeinen kisa oli sitten ähkäsy. Perusmatka Helltreen järjestämällä tuolla Vantaalla 1.9. ja se meni aikaan 2 tuntia 41 minuuttia. Oikeastaan kaikki näitä kisoja, kun katsoo tälleen isossa kuvassa, niin mä tosiaan opin uimaan vasta viime marraskuussa. Eli 2017 marraskuussa mä kävin uimakoulussa tuolla Mäkelän rinteen uimahallilla. Niin että se uinti ei luonnollisesti ole mitenkään kovin hyvää, mutta se oli aika rohkaisevaa nähdä, että aika monella muullakin triathlonistilla se ei ole mitenkään erityinen, että pärjäs siellä niin kuin, jotenkuten mukana kuitenkin. No toi pyöräily oli mulla kai ihan ylivoimaisesti surkeinta suorittamista, mutta se on ihan, ei ole mitään ihmeitä, että mä en ole ikinä pyöräillyt, niin ei vaan ollut niin kuin patteja ollenkaan, että mä tein mun ensimmäisen FTP-testin tossa, olisiko ollut about 3 kuukauden aktiivisen pyörätreenin jälkeen toukokuun alussa. Ja mulla oli silloin 182 wattia oli se mun tehomittaus. Mut sitten tossa Turku Challengen jälkeen tein sen FTP-testin uudestaan, niin silloin oli noussut 213 ne wattit. Et silleen, että matka on pitkä, mutta se menee juna kuitenkin eteenpäin. Mut toi juoksu mulla meni ihan sairaan hyvin. Mä en tiedä, siis mä en oo oikeesti... Mä aloitin niinku ensimmäisiä hölkkiä tekemään 2017 heinäkuussa. Ihan semmoista niinku perus hölkkäilyä, mut mä en tajua mikä siinä on. Mut metsille meni ihan sairaan hyvin noi juoksut. Et päällä niinku... Mä olin aika lailla niin kuin viimeisten joukossa niin kuin uin ja pyöräilyn jälkeen, mutta sitten kun mä pääsin juoksemaan, niin se oli ensinnäkin tosi kivaa ja sitten se vaan meni, että voi olla, että meillä voi olla suvussa sit jotain geenejä vai miksi sitä sanotaan. Et esimerkiksi tuolla Turku Challengessä puolimaraton meni aikaa 1 tunti 40, niin se on musta. Siis mä olin ihan äimänkäkenä itsekin, että se oli tosi kova. Että semmonen oli mun tän kesä, että mä en tiedä minkälaisia nämä tulokset on tai muuta, mutta ainakin tosi rohkaisevaa oli se. Ja kyllähän varsinkin toi ensimmäinen kisa, toi sprint, toi rykäsy, niin silloin oli kyllä ihan sikana perhosia vatsassa, koska oli semmonen käsitys, että
tavallaan ei ollut semmoista ajatusta, että hei, mä voisin ylipäätänsä selviytyä tästä. Ja sitten kun sai sen sprintin tehtyä, niin se oli aika siistiä. Että ei voi muuta sanoa kuin, että jos on joita, jotka on vasta aloittelemassa, niin ei muuta kuin sekaavaa. Ja varsinkin toi Heltri-jutut tuossa kauden alussa, niin ei voi muuta sanoa kuin erittäin lämmin suositus niihin. Messiin vaan ja heitetään yläfemmat siellä. Mä oon nyt rekisteröitynyt sitten ja valikoinut tän mun kisani, ja se tulee olemaan 3.8. eli tasan 18 kuukautta siitä, kun mä aloitin Tallinnassa. Tallinnan Ironmanissa. Tosi moni ystävä, mistä mä oon tosi kiitollinen, ja niin kuin tulee tosi siistit fiilikset, on ilmassu haluunsa, että haluu tulla kannustamaan mua sitten siihen ekaan Ironmaniin ja myös perheenjäsenet ja muut, niin toi Tallinna kuulosti silleen, että sinne on niin helppo mennä ja se on kuitenkin semmoinen niin kuin vanha hansakaupunki ja näin, niin ei muuta kuin pistetään juhlat pystyyn sille. Joo, eli 3.8.2019 Tallinna. Woohoo! Noi, ja sit lopuksi tosiaan mä sain suuri kunnia haastatella Ferix Hovi. Ferix on erittäin tuttu kasvo muun muassa triathlon foorumilta ja kaikessa mahdollisessa mukana, mikä liittyy triathloniin. Niin oli ihan mahtavaa, että mä pääsin Ferixiin jututtaa kaikesta mahdollisesta niin, tuolla Turku Challenge -etkolla. Mennään Ferixin haastatteluun. Mulla oli vuosia sitten, varmaan siis 10 vuotta sitten, mulla oli personal trainer, joka sanoi, että se on joskus käynyt tämmössä Helsinki City -triathlonissa. Ja mä sitten, se jäi jotenkin mieleen. Kävin ensiksi testaamassa semmosen ja sitten seuraavana vuonna niin ajattelin, että no jos tää oli tämmönen kokeilujuttu, niin nyt tehdään ihan sprintti. Ja seuraavana vuonna mä ajattelin, että nyt mä tuplaan tämän matkan taas, kun edelliselläkin kerralla meni niin hyvin. Mutta sitten Fintriathlon myi semmoista keljua kerää koko sarjapakettia, missä kuuluu sitten kaikki matkat. Siinä sai sen tahkon ottaa puolikkaana. Ja ajattelin, että no tehdään tämmönen. Huomenna on vissiin nyt sitten vuoden 9. Triathlon startti. Tosin siihen on laskettu sitten niin kuin rykäsyt ja tämmöiset treenikisat niin, myöskin. Mutta kyllä se on lähtenyt aina siitä, että pitää olla supportti. Ja nytkin tosiaan mulla on täällä niin kuin Turussa on vaimo ja koirat mukana. Eli se on se, itse asiassa tämä Turku on siinä mielessäkin semmoinen niin kuin hieno kisa, että täällä on tosiaan koko porukalla. Että positiivinen puoli tässä, että tämä on niin kuin tällainen kaupungin keskellä. Ja tässä niin kuin on vähän joku katsomassakin. Tietysti viime vuonna lenkkarit märkänä tuolla loppupuoliskolla kilpailu hitaampana miehenä, niin ei se nyt ihan hirveästi ollut katsomassa kukaan, mutta niin kuin jostain parvekkeelta joku huusi. Että mä oon lähtenyt sellaisesta asetelmasta, että jos mä oon niinku ollut oikeastaan, mä oon tehnyt varmaan mun kaikki ennätykset yli 100 kilometriä. Niin ei siinä nyt oikein oo ketään muuta, ketä vastaan. Niinku sanotaan, että parhaimmillaan mulla on niinku sillä on kaveri, joka niinku tulee vasta juoksusta ohi. Se on semmonen, että Mä en oo ikinä treenannut kokonaista vuotta ennen tätä. Nyt mä oon kattonut, että mulla on ollut niinku korkeintaan viikon paussi. No, ei oo ollut pelkästään siksi, että on kipeä, mutta niinku, nyt on menty sitten kohti sitä tavoitetta. Eli se oikeastaan tavoite, että mä pääsen täysmatkalla maaliin, on paljon tärkeämpää kuin se, että monesko mä oon tai miten mun aika siellä menee. Mä jossain vaiheessa otin, siellä oli siis tämmönen niinku kisakalenteri siellä kiinnitettynä julkaisuna. Ja mä nyt sanoin, että hei, mä voisin
alkaa päivittämään. Joo. Ja sitten siinä yhteydessä niin tuli sitten hetken aikaa sitä tein, niin totesin, että no olisi tuossa hyvä, jos olisi ylläpitää oikeudet, niin voisi vähän siivota näitä kommentteja. Näin, niin sinne ilmoitettiin aina niitä kisoja. Ja sittenhän sitten vaan kirjoitellut sinne aktiivisesti ja välillä väännetään jostain Iivo Niskasen treenimääristä ja ollaan niistä eri mieltä, vaikka on mustaa valkoisia, mutta niin kuin yleensä niin se ei mene aiheesta ulkopuolelle hirveästi. Niin kuin suurin ongelma, minkä takia nyt on olemassa niin kuin myyntifoorumi erikseen, että se jonain talvena se meni sitten sellaiseksi, että siellä ei ollut mitään muuta kuin vanhoja pyörien myynti-ilmoituksia. Ja sen kun erotti siitä, niin sekin tavallaan on rauhoittunut. Niin kai mä oon sitten kirjoittanut jotain blogeja ja kisaraportteja, joista sitten jotenkin on jäänyt naama mieleen. Ja sitten tulee täällä aina kaikennäköisiä tyyppejä ja moikkailee nimeltä. Välikommenttina, me ollaan tässä ollut ehkä Henriksen kanssa semmonen vartti. Tässä on ehkä semmonen kymmenisen ihmistä tullut vaan morjesta kättelemään, että morjes, sä oot Henriksen. Mies, jonka kaikki tuntee, mutta miten se vanha sanonta menee? Niin, no, joo, jotain semmoista. Siis näistä 10 ihmistä mä oon kuitenkin tavannut aiemmin, kuitenkin jo melkein puolet. Ei. Tai siis sisuri mahtuisi, mutta mulla on tuubi. Triathlon-liitto tietysti niin kuin Suomen tasolla vastaa oikeastaan, no SM-kisojen järjestäminen on tietysti yksi semmoinen näkyvä. Kansalliset säännöt kuuluu Triathlon-liiton hommiin, sitten on niin kuin lisenssit, tämmöiset, mitkä on sitä niin kuin perusurheilutoimintaa, tuomaritoiminta, valmennuskoulutus ja semmoista. Eli niin kuin, kyllä se on aika lailla semmoista niin kuin mahdollistamista. Ja sit nyt meillä on esimerkiksi niin kuin juniorikappi, jossa sitten järjestetään, että meillä on riittävästi kilpailuja, joissa voi sitten niin kuin kasvaa niitä tulevia mestareita ja tämmöinen niin kuin age group -tiimitoiminta. Eli siinä, missä meillä on niin kuin tämmöiset pro-tason maajoukkueurheilijat, niin sitten meillä on myös niin kun tuolla etun ja itun niin kun EM- ja MM-kisoissa, niin on sitten ikäryhmistäkin kilpailijoita. Leirejä yhdessä treenataan ja on myöskin sitten se joku tämmönen, että on vähän jotain valmennusjohtoa kuin paikalla sitten kun H-hetki koittaa ja sillä, että huolto jotenkin pelaa. Terässika pitää käydä tekemässä.